On vähän pelottavaa lähteä liikkeelle näissä asioissa. Tunnen vastuuni erittäin raskaana. Toiseksi myöskin niin silloin opiskeluaikana jäi tämä kurssi vanhojen käsialojen tulkitsemissa käymättä ja sitä mä olen joutunut hyvin paljon katumaan nyt perästäpäin. Minun täytyy kyllä sanoa, että ihmisillä on hyvin suuri luottamus minuun, että minä pystyn lukemaan sellaistakin, joka on kirjoitettu niin, että kukaan sitä pysty saamaan selvää. Niin, kun kirjoitat, niin ota huomioon juuri tämä, että täytyisi auttaa myöskin sitä lukijaa vähän, että hän pääsisi, mikäli mahdollista, perille siitä, mitä se teksti sisältää. Minulla sain eilen illalla 2 kysymystä. Yksi koskisi sitä bordelliasiaa. Siihen en puutu nyt enempää tällä hetkellä. Tuli vaan, siinähän syyttää kirkkoa muun muassa siitä, että me emme opeta näissä asioissa ja seksuaaliasioissa muun muassa. Tosin minusta tuntui vähäsen nyt tuo epäoikeudenmukaiselta tuo syytös. Itse olen ollut työssä avioliittoneuvolassa aivan noin virallisestikin pitkään ja epävirallisesti sitten yli 50 vuotta. Niin että, ja sitten kun tiedän, että sen jälkeen kun Matti Joensuu läksi liikkeelle, niin perustettiin hyvin monta kirkollista avioliittoneuvolaa, jotka hyvin monella paikkakunnalla ovat yhä edelleen toiminnassa. Ja sitten kehottaisin hankkimaan juuri niitä kirjoja, joista tästä aiheesta on kirjoitettu. Ikävä kyllä kai minun oma kirjani, siis Puhetta avioliitosta, lienee loppuun myyty tällä hetkellä. Jos kyllä monta sitä kysyisin, ehkä saataisiin siitä uusi painoskin mahdollisesti. Mutta niitä on monta muuta kirjoittajaa, jotka ovat tähän asiaan puuttunut ja viittaisin tuon kirjallisuuteen. Sitten oli eräs toinen kysymys, jossa kysyttiin minulta, miksi Seppo ei halua hoitoa. Häneltä pitää sitä tietysti kysyä, eikä minulta. Mutta tuolla on se Tommy Hellsteinin kirja, onko se Elämän lapsi tai mikä sen nimi onkaan. Ja siellä tämä kysyjä, jonka lapussa oli tämä Seppo, niin hän lukee sivut 40 ja siitä muutama sivu eteenpäin. Niin hän saa erittäin hyvän ja terävän vastauksen juuri omaan kysymykseensä. Mutta koska siinä on 2, 3, 4 sivua siinä kirjassa, jota koskettelee, minä en nyt tässä lähde käyttämään aikaa sen lukemiseen. Ja siirryn sitten näihin tuoreisiin kysymyksiin. Kysymys: olen uskova ja eronnut kauan sitten hyvin vaikeasta avioliitosta. Onko minulle uskovana oikeus avioitua uskomattoman miehen kanssa? Mitä sanoo Raamattu? Ainakin Paavali kyllä nostaisi siinä aika huomattavan varoitusmerkin tuohon kohtaan. Ja nyt kun asia on näin, että minä en oikeastaan uskalla muita oppeja opettaa kuin niitä, joita minä olen oppinut Raamatusta, niin tämän kysyjän täytyy ja sitten kysyä jollakin muulta, jolta hän saa sen vastauksen, jota hän haluaa. Pyydän jotain neuvoa vaikea mustasukkaisuuteeni. Heikko uskova. Joo, tähän minä voisin antaa paljon neuvoa. Voisin pitää viikon seminaarin tästä asiasta, mutta sanoisin vaan, että tässä on kysymys
siitä, että sinulla ei se itsetunto on niin heikko. Siinä on niin paljon alemmuuden tunnetta elämässä, että sinä ikään kuin haluat pakottaa tuon kumppanisi pönkittämään tätä heikkoa itsetuntoa. Ja tämä heikko uskova ja heikko itsetunto näkevät kyllä käsi kädessä hyvin monta kertaa. Jälkeen on kysymys matkasta minuuteen. Ja siinä suhteessa minä olen monta kertaa kyllä kertonut omasta avioliitostani, jossa meillä oli sama ongelma ja jossa myöskin ratkaisu oli siten, että se puoli, joka ei ollut mustasukkainen, oppi rakastamaan sitä, jotka sai nämä kohtaukset, ja kertomaan hänelle juuri silloin, kun hänellä oli pahimmat tuntemukset, niin kertoin sille hänelle juuri silloin, että hän rakastaa häntä. Tässä on kysymys myöskin uskonnollisesta asiasta juuri. Jos minä en uskalla luottaa siihen, että kukaan minua rakastaa, ei edes Jumalakaan, niin silloin tällainen reaktio on aivan vankea luonnostaan. Siis on kysymys kasvamisesta persoonana, kasvamisena ihmisenä. Kasvaa siis luottamukseen elämän Jumalaan, luottamukseen omaan ihmisarvoonsa ja sitten ennen kaikkea päästä irti varsinkin siitä reaktiosta, joka usein tulee, että kunhan se toinen olisi sellainen, kun se toinen tekisi sitä, niin minä pääsisin tästä vapaaksi. Ei se siitä toisesta ole kiinni. Paitsi silloin, jos se toinen on uskoton tietysti, jos se toinen ärsyttää, siis reagoi sillä tavalla mustasukkaisuuden kohtauksiin, että hän sitten sitä ikään kuin lisää kiusotellen vielä, niin silloinhan se tulee paljon pahemmaksi. Mutta jos me olemme valmiita kasvamaan yhdessä luottamuksessa ja itse tunnossa, niin siitä päästään pikkuhiljaa kyllä eroon. Tässä nyt sitten korostaisin sitä, että kun kysytään neuvoa, varsinkin psykologiltakin, niin silloin aina halutaan jonkinlaista sellaista neuvoa, jolla kertaheitolla päästään ongelmasta kiinni. Niitä neuvoja harvoin löytyy. On kysymys aina kasvuprosessista. Ja kysymys siitä, että minä suostun myöskin siihen kipuun, joka liittyy tuohon kasvamiseen. Meillähän, kun puhutaan Jumalakuvasta tänään, niin useinhan meillä on sellainen vaatimus, joka kohdistuu Jumalaan, että hänen pitää olla onnellisen elämän takuumies. Eli me haluamme tehdä hänestä oikein mukavan juoksupojan, joka silloin kun olemme nälkäisiä, niin hän tulee tarjotin käsissään ja moilevat sitä valmiina siitä kun syödä vaan. Ja kun olemme janoisia, niin hän tulee ja tuo myöskin sitä juomaa joka paikkaan. Ja jollei hän tottele meitä, niin voi häntä. Me syöksemme hänet silloin vasta valtaistuimelta. Tämä on meidän perisyntimme, että me haluamme juuri asettua Jumalan paikalle, Jumalan valtaistuimelle. Ja tämä ei koskaan onnistu. Tästä mä voisin puhua pitkään, mutta kun näitä kysymyksiä tässä on aika paljon, niin jatketaan tässä kuitenkin. Mitä voin tehdä, jotta pääsisin eroon katastrofin odotuksen pelosta? No ensinnäkin kuuntele se eilen illan kasettia nyt 10 kertaa ensin alkuun. Kuuntele sitä 10 kertaa. Ei ole se vielä sitten ole selvinnyt, mitä silloin sanoin, niin kuuntele 10 kertaa lisää. Minä kerron teille pienen tarinan näistä kaseteista juuri. Oli eräs
suomalaistyttö ulkomailla, joka kysyi minulta, että mitä minä teen, kun sinne on yksi mies pesiytynyt minun kotiin ja hän aikoo sitten elättää itseään minun kustannuksella. Minä sanoin, heitä ulos. Yksinkertainen neuvo tietysti. Mutta kun kantti ei kestä. Minä sanoin, en mä pysty sitten neuvomaan. En mä pysty neuvomaan. Minä olin kuitenkin pitänyt luentosarjan. Hän rupesi kuuntelemaan niitä kasetteja. Mahdollisesti minä neuvoin häntä sitä tekemään, en tiedä. Ja hän kuunteli ja kertoi sitten minulle perästäpäin, että hän ei niistä ymmärtänyt mitään. Huono opettaja. Ja hän harmissaan hän sitten päätti heittää ne roskikseen. Ja häntä vähän harmitti vielä se, että raha oli pantu turhaan tuollaisen sen roskaan. Juuri kun hän oli heittämäisillään paperikoriin nämä kasettini, niin hänen korvissaan kaikui yksi lause, mikä se oli, minä en tiedä. Ja se vaan välähti hänelle, mutta siinähän oli järkeä. Mitähäpäs, jos minä kuuntelen vielä kerran ennen kuin ne heitän. Ja kun hän kuunteli kerran vielä, niin hän rupesi ymmärtämään, mitä minä siellä sanoin. Ja sitten hän läksi kuuntelemaan uudelleen ja uudelleen. Kuunteli vuoden, hän kertoi. Ja sen jälkeen hän heitti sen hepun ulos. Minusta se ei ollut mikään huono tulos. Sillä tuo liitto ei suinkaan ollut Jumalan perustavaa, vaan siinä oli muut aivan toisenlaiset voimat olleet vaikuttamassa. Katastrofi, odotushan johtuu juuri siitä, että siellä on ollut aivan lapsuudessa saakka niin paljon kielteisiä kokemuksia, jotka ovat sitten pikkuhiljaa vakuuttaneet siitä, että minulle ei voi mitään hyvää tapahtua. Ja tämä on hyvin yleinen ilmiö. Terapeuttina, sielunhoitajana törmää tähän asenteeseen jatkuvasti. Aivan jatkuvasti. Ja tämä tosiaan kyllä tekee hyvin pahaa. Siis riipaisee sydäntä, kun ajattelee, että tuo lapsi tarka on joutunut näin kovia kokemaan. Häntä ei ole rakastettu, häntä on potkittu sekä jalkoihin että päähän. Hänelle on vakuutettu, että hän ei ollut toivottu lapsi, että häntä ei kukaan pysty rakastamaan ja niin edelleen. Uskalla myöntää kaiken tämän itsellesi. Ja kerro sitten itsellesi, että saatana kuiskaa sinun korvaasi, että siitä syystä sinua ei voida auttaa. Ja nyt minä korostan sanaa saatana. Hän on valehtelija. Hän haluaa pitää sinua kurjuudessa. Hän haluaa pitää sinua toivottomuudessa. Hän haluaa, että sinä pääsisi sieltä toipumaan. Mutta tänä iltana, kun meidän piti puhua terveestä Jumalasuhteesta, meidän tulee muistaa, että Jumala on sekä luoja että ylimmäinen terapeutti ja lääkäri. Ja hän todellakin ei hylkää lastaan, ei silloinkaan, kun hänestä tuntuu, että hän on vaipunut aivan helvetin syvyyteen. Vanhassa uskon tunnustuksessa kerrottiin näin, että Jeesuksesta, että astui alas helvettiin. Nyt me olemme sitten siistineet sitä kieltä ja yrittäneet sitten puhua tuonnallista, mikä lienee siellä katkismuksessa tänä päivänä. Minulle kuitenkin tämä katkismuksen vanha sanonta on niin lohdullinen. Ajatteles Jeesuksesta palastajana. Hän astuu alas jokaisen yksityisen
ihmisen helvettiin. Ja tässä on myöskin vastaus niihin, jotka juuri olivat, joiden korviin oli särähtänyt tuo sana helvetti, josta minä puhuin eilen illalla. Jeesus astui alas jokaisen meidän helvettiin. Ja siitä syystä tuo ihminen, jonka viimeiset sanat olikin, että hän meni helvettiin, mistä hän sen tiesi, vaikka hän olisi kohdannut Herran juuri siellä helvetissä. Tulee eräs kertomus minun mieleeni tässä, joka on erittäin lohdullinen. Mies joutui heikkoihin jäihin. Vaipuessaan sinne hän kiroili niin hirvittävästi, että ne, jotka olivat sitten tätä todistamassa, olivat täysin vakuuttuneita siitä, että tuossa sielu meni iankaikkiseen kadotukseen. Hänet saatiin kuitenkin sieltä ylös. Ja tiedätkö, mitä hänen ensimmäiset sanansa olivat silloin, kun hän oli taas saatettu henkiin? Hän sanoi, nyt minä olen pelastunut. Ihmiset ajattelevat, että hän houreilee, hän puhuu lööpäriä, hän ei tiedä, mitä hän sanoo. Mutta se elämä, jota hän eli tämän jälkeen, todisti, että se oli totta. Siellä helvetin syvyyksissä hän oli kohdannut Jeesuksen ja luovuttanut elämän hänelle. Kukaan meistä ei tiedä, me emme ole tuomareita. Olkoon ihmisen viimeinen sana, että hän menee helvettiin, se ei vielä todista sitä viimeistä totuutta. Sitä ei todusta. Siellä jossain voi olla Jeesus vastassa. Mutta nyt oli kysymys näistä katastrofeista siis. Pelkäämme, siis koemme tätä syyllisyyttä, joka merkitsee sitä, että tämä syyllisyys vaatii rangaistusta. Ja eilen illalla minä vakuutin jo, että se rangaistus on täydellisesti kärsitty. Siitä ei jäänyt tippaakaan kärsimättä, vaan se syyllisyyden kärsimys on loppuun asti sovitettu. Siis toisin sanoen, se mitä sinun vaan tarvitsee tehdä, on luovuttautua tälle ystävälle, joka päivä haluaa suojata sinua katastrofilta, joka pikkuhiljaa myöskin kasvattaa sinua uskomaan, luottamaan ja vapautumaan tästä katastrofin pelosta. Ja kun olet päässyt kiinni aivan aitoon minuuteesi, niin siellä tapahtuu uskomattomia asioita. Ja se, mikä siinä on riemullisinta, on se, että ihminen, joka on päässyt kiinni tähän aitoon minuuteen, kokee aitoa iloa. Jumalan valtakunta on iloa. Jumalan olemus on todellakin riemu, autuus. Ja kun minä pääsen kiinni, vaikka vain välähdyksittäin ensin, tuon aitoon minuuteen, niin minä koen myöskin sitä iloa. Muistan erään ihmisen ulkomailta, joka hänkin eli silloin rentun kanssa, josta halusi myöskin päästä irti. Mutta hän tulee, pyytää siis vastaanottoaikaa ja minä kieltäydyin ensin, koska minähän olin seurakunnan palveluksessa enkä ollut täystyöllinen terapeutti ja huomasin, että hän on niin sanomattoman rikkinäinen. Hän ei antautunut. Hän oli niin kuin se nainen siellä Matteuksen 15. luvussa. Hän vaan roikkui kiinni ja sanoi, että sinun pitää minua auttaa. Kun hän ei päässyt vastaanotolle, niin hän sitten rupesi kysymään neuvoa puhelimitse. No totta kai sitten hän aika pian istui siellä myöskin vastaanotolla. Ja siinä sitten muistan eräänä päivänä, jolloin me lähestyttiin aivan arkaa kohtaa.
Tiedätkö, uskallammeko todellakin astua tälle alueelle, puhua siitä, katsoa sitä silmästä silmään? Mä sanoin, että kuulette, mä olen niin monta kertaa ollut mukana koskenlaskussa ja tähän asti se nyt on onnistunut. Aina sieltä pyörteistä on tultu sitten selville vesille, tuineelle vedelle. Ja niin me jatkettiin. Hän istuu täysin jännittyneenä, pelokkaana. Katos, ihminen, joka suojautuu, hän asettuu näiden suojamuurien taakse. Hän on täysin jännittynyt, hän on aina puolustusasemassa, hän on aina varuillansa. Kuinka hän uskaltaisi vapautua ja antaa aivan löysät ohjakset sitten omalle olemukselleen. Se on pelottavaa. Kuitenkin onnistuimme. Ja nyt tapahtuu jotain ihmeellistä. No kuule, tuo kokemus oli niin sanomattoman riemullinen, että minulla on ei oikeastaan olisi malttia odottaa seuraavaa keskustelua, josta me ottaisimme seuraavan oikein kipeän kohdan taas esille. Minä haluan sen lävitse, jotta minä kokisin tuon ihmeellisen ilon. Ja tämä ihminen todellakin, hän kyllä teki niitä edistysaskeleita niin valtavasti, että minä joudun aivan häpeään. Varsinkin sitä, että minä olin ajatellut, että häntä ei voi auttaa. Minun uskoni oli ollut huono, liian heikko. Minun itseluottamukseni terapeuttinen oli ollut mitätön. Kaikki tämä romuttui ja minä sain lähteä aivan uuteen maailmaan. Ja siinä, missä Jumala ja Pyhä Henki tekee terapiaa, siinä minun voimat, niin ne eivät ole ollenkaan sellaista, niitä tarvitsee ottaa lukuunkaan. Eräässä mielessä voimme sanoa, eihän se kätilö koskaan synnytä sitä lasta, joka syntyy, tai mitään. Mutta tuo synnyttäjä pitää sitä kuitenkin hyvänä asiana, jossa kätilö pysyy siinä hänen vierellään. Ja tällaisena kätilönä saa siunhoito ja terapeutti todellakin toimia monta kertaa. Ja sitten nähdä, kuinka ihana lapsi syntyy Jumalan valtakuntaan. Tuohon mä olen siis vastannut. Oli kysymys siitä helvetistä jo, niin sivuutetaan tuo kysymys. Mitä tehdä alkoholistille, joka ei itse halua hoitaa itseään, ei halua hoitoa? Eihän se alkoholisti koskaan halua hoitoa. Hänhän aina pärjää itse. Hän ei halua, että kukaan puuttuu hänen ongelmaansa myöskään. Joskus minä olen sanonut näin, että kun tulee alkoholisti, joka ei halua todellakin, niin on paras antaa hänen 100 tuota käteen ja sanomme alkoholikauppaan ja ota pullo lisää. Sinä et ole vielä juonut tarpeeksi, sinä et ole kyllin alhaalla, sinä pärjäät vielä omilla voimillasi. Tämä on vinha totuus. Alkoholisti ei halua, sillä hän on naimisissa tämän myrkyn kanssa, ei perheensä kanssa, eikä hänellä mitään muuta arvoa maailmassa olekaan kuin tämä ihanan jumalallinen alkoholi. Hänen täytyy ensin kyllin syvälle. Mutta minä neuvoisin minulle lähetti eräs ystävä, jostain syystä, vaikka en alkoholisti olekaan, niin lähetti minulle paksun kirjan, jonka nimi on Nimettömät alkoholistit. Ja minä läksin sitä lukemaan ja huomasin, että tämä oli erittäin hyvä teksti ja myöskin sielunhoitajalle, terapeutille. Suosittelisin tämän kirjan lukemista. Se tuottaa vaivaa tietysti. Ja yleensähän me haluamme vaivautua, me haluamme siis neuvoa, joka kerta heitolla ilman vaivaa tuottaa tulosta. Sellaista neuvoa ei ikävä kyllä ole olemassa.
Ja sitten tulee vielä tämä viimeinen kysymys tässä. Tällä kertaa mieheni sairastui syöpään 6 vuotta sitten. Tauti on täysin hallinnassa, mutta todennäköisesti tästä johtuen hänestä tuli täydellinen työnarkkomaani. Hänen lämmin ihminen muuttui täysin eri ihmiseksi. Perhe pantiin hyllylle. Hän eristäytyy täysin, muutti eri asuntoon, apisee ja änkyttää, kun tapaa minut. On mahdollisesti kysymys burnoutista, ja hän saattaa tuntea syyllisyyttä tätä käyttämistään. Yritän ymmärtää häntä. Pitäisikö minun ja lasten pyrkiä vapauttamaan hänet syyllisyydestä? Kyllä vaan. Tämä viimeinen kysymys on oikein hyvä. Siihen voi tietysti vastata aivan myönteisesti, mutta on aina paljon helpompi sanoa kyllä kuin siis tehdä sen. Nyt on aivan selvää nimittäin, että tässä on kysymys miehestä, joka pakenee työnarkkomaniaan. Ja Tommy Hellstenillä on niin kiva sana, hän sanoo, että hän on työvuksissa. Ei juovuksissa, vaan työvuksissa. Ja tällaisia työvuksissa olevia ihmisiä meillä on hirvittävän paljon. Ja me emme oikeastaan ymmärrä, mitä tekemistä sillä on sitten uskonnon kanssa, vaikka se yhteys on aivan ilmeinen. Ihminen ajautuu nimittäin lakihenkiseen uskontoon. Tämäkin on uskontoa, tämä pako työhön, suoritukseen. Ja tällä sitten hän yrittää nimittäin päästä sitä sisintä kauhuansa, pelkoansa pakoon. Mikä se sisin pelko on? No se on hyvin yksinkertaisesti kuolema. Ja tämä on sitten asia, jota me jouduisimme pohtimaan aika paljon. Nimittäin me emme löydä omaa sisintä minuuttamme niin kauan kuin emme suostu selvittämään suhdettamme kuolemaan. Yleensä me yritämme torjua sen ajatuksen kokonaan. Emme halua siihen valmistautua, emme halua siitä puhuttavan. Me yksinkertaisesti elämme juuri aivan täydellisessä torjunnassa. Ja kun se sitten tunkeutuu meidän elämäämme näin väkivaltaisesti, kuten esimerkiksi juuri taudin muodossa, niin totta kai se pakomatka sitten tulee hyvin kiireiseksi ja pakonomaiseksi. Nyt on siis, ja sitten jos minä katselen tämän miehen taustaa, pitkälle tähtäimen taustaa, minä näen sitä, kuinka hän lapsuudesta saakka hänellä on näitä traumaja ollut aika paljon. Syöpä viittaakin siihen jo, että hän on ollut eristäytynyt luultavasti kautta koko elämänsä. Hän ei ole päässyt siihen yhteyteen, kosketukseen, läheiseen, lämpimään suhteeseen, joka vapauttaisi tällaisesta pelosta ja joka ei pakottaisi sitten tällaisen työnarkomaniaan. Tässä on kysymys aivan pitkästä hoidosta, pitkästä kehityksestä, ja tässä oikea Jumalakuva taas, kun puhumme siitä, sehän merkitsee juuri sitä, että me ymmärrämme häntä sielunhoitajana, terapeuttina, ylilääkärinä. Hän pystyy siis tekemään tätä. Mitä tehdä? No jos yrittää siis tätä aivan suoraa konfrontaatiota, niin se luultavasti merkitsee sitä, että hän eristäytyy lisää. Minä suosittelisin vähän toisenlaista lähestymistapaa. Kun kerran elämme kristillisessä seurakunnassa,
niin pitäisi olla mahdollista muodostaa esirukouspiiri tämän ihmisen ympärille. 4-5 ihmistä, jotka todellakin antautuisivat kantamaan häntä joka päivä armoistuimen eteen. Esirukouksella pehmittää häntä, auttaa häntä sellaiseen prosessiin, jossa hän pikkuhiljaa vakuuttuu siitä, että tämä syöpä ei kuulu osana siihen katastrofiin, johon hänen piti joutua. Ei näin, vaan vakuuttaa häntä siitä, että hänellä on täysi ihmisarvo jäljellä ja että tämä todellinen minuus voidaan vapauttaa niin, että hän pystyy vastaanottamaan lähimmäisen rakkautta ja pikkuhiljaa kommunikoimaan myöskin rakkauden kielellä. Meillä on paljon opittavaa tässä. Ja minä toivoisin, että seurakunnassa syntyisi juuri sitä liikettä lisää. Olen iloinut muuten näistä Ensio Klemin ilmoituksista joka ilta, jota hän tulee tänä iltana vielä antamaan varmasti, että täällä on näitä kasvuryhmiä. Täällä on niitä ryhmiä, joihin voi siis tässä seurakunnassa liittyä, jossa voi lähteä mukaan lämpimään, läheiseen, intiimiin yhteyteen, jossa ei tarvitse piiloutua, ei maskin eikä raamatun lauseiden taakse, vaan saa olla aivan oma raadollinen itsensä, olla mukana kasvamassa. Ja siitä syystä, jos sinulla on näitä ongelmia, niin kehoittaisin sinua liittymään juuri tällaiseen kasvuryhmään. Nämä ovat meidän aikamme aivan välttämättömät, myöskin seurakuntien siis työmuotoja. Vain tuollaisessa yhteydessä minun henkeni elpyy, minun minuuteni herää sieltä henkiin. Siinä minä saan puolustusvarustuksen jättää pois, niin minä saan olla se heikko ihminen, mikä minä olen, jopa se raadollinen ja synninen ihminen, joka minä olen. Minun ei tarvitse näytellä Jumalan osaa siinä, koska Jumala itse pyhässä hengessä on läsnä ja tekee meistä kristityistä ihmisiä. Tämähän oli meidän miestenpäivien löydös tässä pari viikkoa sitten juuri, että emme rukoilisi niin paljon, että kaikki tulisivat kristityiksi, vaan rukoilisimme, että kristityt tulisivat ihmisiksi. Ja tämä on nyt aivan tärkeä sanoma tänä päivänä, koska Jumala itse tuli ihmiseksi Jeesuksessa. Ja siitä syystä terve Jumalasuhde merkitsee lämmintä suhdetta toiseen ihmiseen. Lämmin suhde mieheeni, vaimooni, lapsiini, naapuriini ja niin edelleen. Terve Jumalasuhde merkitsee sitä, että syntyy tuollainen sosiaalinen, turvallinen verkosto, jossa on niitä ihmisiä, joihin luotan ja joihin voi turvautua silloin myöskin hädän päivänä. Nyt minä ehdottaisin näin, että ottaisimme pari laulua ja sitten me jatkaisin tätä samaa teemaa vähän lisää, mutta ei nyt enää sitten niin paljon näiden kysymysten ehkä siis syystä, vaan aivan muulla tavalla ehkä. Ussian kuolinvuotena minä näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä istuimella. Hänen vaatteensa liepeet täyttivät temppelin. Seraafit seisoivat hänen ympärillään. Kullakin oli 6 siipeä, 2 peittivät kasvonsa, 2 he peittivät jalkansa ja 2 he lensivät. He huusivat toinen toisellensa ja sanoivat, Pyhä, pyhä, pyhä Herra Sebaot,
Kaikki maa on täynnä hänen kunniaansa, ja kynnysten perustukset vapisivat heidän huutonsa äänestä, ja huone täyttyi savulla. Minä sanon, voi minua, minä hukun, sillä minulla on saastaiset huulet, ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet. Sillä minun silmäni ovat nähneet kuninkaan, Herran Sebaotin. Luulisin, että kaikki, jotka ovat raamattuansa lukeneet, olleet oppia saamassa kristinuskosta, niin hyvin suureksi osaksi tämä raamatun kohta on muokannut sen kuvan, mikä heillä on Jumalasta. Hän asuu siellä korkeuksissa, pyhässä korkeudessa, sumua, usvaa, savua hänen ympärillänsä, niitä ei häntä näe, luokse pääsemätön. Ja hän innoittaa meihin pyhää pelkoa ja kunnioitusta. Ja tämä on yksi puoli asiaa. Tätä samaa jatkaa sitten ilmestyskirja. Minä en lähde sitä lukemaan, mutta me tiedämme, että siellä seraafit, kerubit, enkelit huutavat suurella äänellä pyhää, pyhää, pyhää. Ja näin sitten, jos me koemme tämän sanan todeksi, niin me vapisemme sen edessä. Se luo meihin tuollaan valtavaa pyhyyden tunnetta ja pelkoa. Ja opettaahan Lutherkin meitä pienessä katkismuksesta. Me tulee sitä peljätä, että rakastaa Jumalaa. Ja meillä on kyllä ollut varmasti vaikeuksia yhdistää nämä kaksi sanaa. Kuinka häntä voi rakastaa, jota pelkää. Kuitenkin luulisin, että ei se ole niin vaikeata, jos meillä on. Ja onhan joillakin ollut myönteinen isä, jota he ovat rakastaneet, kunnioittaneet ja myöskin pelänneet. Mutta tämä pelko ei ole ollut sitä tällaista sairaaloista laatua. Mieluummin se pelko voisi olla sitä, että minä pelkään kadottavani tuon turvallisen hahmon tuosta elämästäni, menettäväni sen turvallisuuden, jonka hän minulle antaa. Ja tätä pelkoa minä toivoisin, että meillä kaikilla olisi. Sitä pyhää pelkoa, että emme koskaan menetä yhteyttä elämän lähteeseen. Kun mietin tätä asiaa, niin minulle tuli muutama tällainen, kuinka sen sanoisin, roolilista, jota voisi kuvata eri puolia juuri Jumalasta ja jumaluudesta. Eräässä mielessä minä kyllä olen monta kertaa todistanut, että Jumalasta ei voi puhua, sillä Jumalalle voi vain puhua. Vain kuunnella ja puhua. Niin pian kun hänestä rupeaa puhumaan, niin esineellistetään hänet niin, että hän enää olekaan tuo dynaaminen elävä persoona. Ja kuitenkin siitä huolimatta minä nyt yritän esittää jotain näistä eri rooleista kuitenkin. Ensimmäinen rooli, jossa Jumala esiintyy Raamatussamme, on luoja. Luojana. Se merkitsee, että hän on elämän antaja. Hän on sinun ja minun luojani. Ja se merkitsee sitä, että meidän ei tulisi taistella omaa olemustamme, luontoamme vastaan. Hyvin usein nimittäin käy näin, että uskonnollisuudella joudutaan sellaiseen asenteeseen, että taistellaan omaa inhimillistä olemusta vastaan. Minä olen puhunut siitä, että ihminen tekee pakomatkan hengellisyyteen, tai toinen kuva, hänet robotisoidaan. Ihminen robotisoidaan juuri hengellisyydellä. Hänestä tulee fanaattinen, itse hän uskoo itsensä uskovaksi. Ja tosiasia on, että hän on fanaattinen kiihkoilija.
Fanaattinen kiihkoilija ei koskaan ole vahvassa uskossa. Hän on vahvassa neuroosissa. No, tämä meidän pitää uskaltaa sanoa. Fanaattinen kiihkoilu ei koskaan liity mielen terveyteen eikä terveeseen uskontoon myöskään. Ja siitä on päästävä irti. Minä saan kyllä olla palava uskossa, se ei mikään estä, mutta silloin tämä palavuus merkitsee juuri sitä, että minä elän lähimmäiselle. Minä kärsin hänen kanssaan, minä eläydyn hänen tuskaansa, minä suostun häntä auttamaan, minä en vetäydy syrjään silloin, kun hän lähimmäistä tarvitsee. Tämä palavuus on jotain muuta kuin tuo fanaattinen kiihkoilu. Me tiedämme sitten, että tällaista fanaattista kiihkoilua esiintyy eri uskonnoissa tässä maailman päällä. Ja kehoittaisin niitä, jotka pitävät kaikkia uskontoja tasavertaisina. Kysyisin heiltä, tahtoisivatko he, että joku fanaattinen kiihkoilija joka päivä olisi heidän kimpussaan. Jos vastaus on myönteinen, niin pidä kaikkia uskontoja sitten tasavertaisina. Sillä kristinusko julistaa meille luojaa, joka rakastaa luotuansa, rakastaa luotuja olentoja. Ja kristinusko, jos meillä on oikea suhde Jumalaan, se merkitsee vain sitä, että me olemme synnin sidoksissa, lankeemuksen siteissä, ja oikea suhde merkitsee, että se haluaa meitä vapauttaa. Omasta elämästä muistan kyllä sen vaiheen, jolloin olin aika lailla jonkinlainen kiihkoilija, tai oikeastaan se kääntyi vähän sisäänpäin, ja minä vaan en vaan saanut minkäänlaista suhdetta syntymään ulkomaailmaan. Kaikki oli vihollista, kaikki oli pahaa, kaikki oli synnillistä, mikään ei kelvannut. Ja sitten kun mä rupesin paranemaan, niin minä huomasin, että hyvänen aika, minähän saan vapautua aivan normaali ihmiseksi. Saan vapautua. Luoja, hän on ylläpitäjä, hän on isä. Ja tässä nyt sitten käydään kiistaa, onko Jumala todellakin sitten maskuliininen. Ja maailmankuulu kirjailija Lewis sanoo, että Jumala on niin maskuliininen, että me kaikki miehet ja naiset verrattuna häneen olemme feminiinejä. Niin maskuliininen hän on. Eli hän sisältää myöskin kaiken sen, mikä on ihaninta myöskin naisessa, äidillisyydessä. Siis se, että nainen pitää Jeesusta myöskin ikään kuin identtisyyden toteutumana, niin se ei merkitse, että hän menettää naisellisuudestaan mitään, vaan se merkitsee, että hänen naisellisuutensa korostuu. Ja minä toivoisin, että voisin naisille julistaa tätä evankeliumia niin, että he iloitsisivat siitä, että heille on annettu naisellisuuden armolahja. Toteuttaisivat sitä ilolla, ottaisivat sen vastaan riemulla ja kiittäisivät Jumalaa siitä, että syntyivät naisiksi. Mä voin kertoa teille muuten, että oli vaihe minun elämässäni, jolloin minä olin kateellinen teille naisille. Minusta oli väärin, että minä en koskaan saa synnyttää lasta, enkä saa koskaan kotkea äidillisyyden riemua. Ehkä minä sitten kerron, mitä minä siitä vapaudunkin. Ehkä joku sen haluaisi tietää. Oli näin nimittäin, että jouduin sitten tekemisiin äitien kanssa, joilla oli ollut vaikea synnytys, erittäin vaikea synnytys. Joskus he olivat synnyttäneet lapsen, joka kuoli, joskus lapsen, joka oli blue baby ja niin edelleen. Toisinaan vaan oli ollut hurjaa taistelua. Kun minä sitten olin joutunut näitä äitejä hoitamaan,
sekunti sekunnilta seuraamaan tätä synnytyksen tuskaa. Muistan erään äidin, jossa mä joudun 3 kertaa synnyttämään sen saman lapsen hänen kanssaan. Kun olin synnyttänyt noin 10-15 lasta tällä tavalla, niin minä olin täysin toipunut koko kateudestani. No niin. Sitten kun katsomme evankeliumia, me huomaamme, että Jeesuksen toiminta on hyvin paljon lääkärin toimintaa, parantajan toimintaa. Ja siinä ei ollut edes edellytyksenä se, että he tunnustivat häntä, eikä edes tunteneetkaan häntä. Muistamme, hän avaa sokean silmät, sitten fariseut kysyivät, kuka se oli. En minä muistanut kysyäkään. Sitten he kohtaavat Jeesuksen kanssa, ja Jeesus ilmoittaa, kuka hän on tälle miehelle, ja silloin hän menee ilmoittamaan fariseukselle, että hän oli Jeesus, joka oli minut parantanut. Ihmeellistä. Ei vaatinut uskoa, ei vaatinut liittymistä, ei antautumista, ei mitään. Suoralta kädeltä vaan antaa hänelle terveyden lahjana. Ajatteles, kuinka avokätinen hän on. Il est très généreux. Hän on erittäin avokätinen, hän suo meille kaikkea hyvää. Ja tähän samaan Jeesukseen me saamme liittyä. Ja sitten me saamme myöskin muuttua juuri tällaisiksi ihmisiksi, jotta suomme kaikkea hyvää lähimmäisillemme. Pääsemme tuosta kateudesta. Ei kertaheitolla, mutta kuta enemmän opimme tuntemaan Jeesuksen ja saamme sen hänen identiteettinsä, niin sitä enemmän me pääsemme irti kateudesta ja suomme kaikkea hyvää lähimmäisellemme. Suomme kaikkea hyvää. Ja tämä on kristityn todellinen tuntomerkki. Hän on ihminen, joka suo sinulle kaikkea hyvää, eikä halua sinulta riistää yhtään mitään. Mutta sitten tulee tuo ihmeellinen tarina, josta tuo risti meille kertoo. Mikä on se Jumala?